Tässä on kyse seksti-intervallista, jonka me kaikki tunnemme. Liikutellaan sitä ympäri kitaran kaulaa. Mä innostuin tällaisista riffeistä ja tällaisista, että siinä on tuo vapaa kieli messissä. Eli niin joskus 2000-luvun alkupuolella. Nämä on mun mielestä ihan mielettömän jotenkin inspiroivia melodisia ja kitaralle tosi sillain tunnusomaisia juttui. En tiedä, olisiko nyt ehkä joku Jussi Jaakonahan just tällaista soittanut, mutta Jussin soitto esimerkiksi inspiroi mua valtavasti just silloin. Ja ehkä sen myötä mä rupesin keksiä näitä tällaisia riffejä. Tutkisimmeko tätä liksiä hiukan tarkemmin? Eli, niin kuin just äsken sanoin, niin seksti-intervalli. Ja nyt on kyse tällaisesta, tässä liksissä menee pikkusen asteikot sekaisin, niin ja näin, mutta se ei haittaa mitään, koska me ollaan kitaristeja. Ja nyt aloitetaan ensiksi täältä. Eli E-duurin gis ja E, ja sitten meillä on H-kieli vapaana. Sitten vähän tämmöinen niin E7-juttu, että mennään tuohon 7-väliin. Ja sitten A-duurille. Eiks niin? Näin niin kuin A-duurin ääni. Sitten G-duuri. Ote pysyy ihan samana. Tykkäs se nyt sormittaa miten vain. Ja sitten noustaan niinku näitä ylöspäin näitä sekstejä. Eli siinä on periaatteessa nämä kaikki otteet, jotka tässä liikissä oli aikaisemminkin tähän asti. Nyt vaan noustaan ne yksi kerrallaan ylöspäin. Eiks niin? Tämä on taas semmoista settiä, että nämä toimii sairaan hienosti vaikka jollain tuplakielisillä akkareilla vaikka, tai vaikka jos olisi 12 kielinen sähkis, niin sehän olisi ihan törkeä siisti. Toista tykkää ehkä pikkailla näitä sormilla näitä juttuja, mä dikkaan soittaa plekulla. Eli mä soitan aina alas ylös. Eli, eiks niin? Sitten taas sama juttu. Ja sitten sama patterni koko tämän nousun ajan. Silloin meidän plekukäsi on aina valmiina siihen seuraavaan arpekkeon edellinen on hoidettu. Vielä kerran tämä koko show. Kitara on sitten mahtava soitin.